Miksu, Metaplan Skins alkaa. Mitkäs fiiliksi? Siisti olla täällä. Katselen, että kenttää vähän tästä näyttää upealta. Ja Skinsia on aina hauska pelata. Pääsee yleisökin näkee vähän erilaisia suorituksia varmasti kuin ihan peruskierroksia. Onko ennen käynyt pelaamassa täällä? En ole käynyt ennen tätä pelaamassa. Saadaan vetää Raksi FGR:ään. Joonatan Häme. Kyllä, kyllä. Milläs fiiliksellä lähdetään pelailemaan Metaplan Skinsia tänään? No mikäs tässä on? Itselle uusi rata ja hieno keli, niin mikäs tässä on sen kummempaa? Eli fiilis on hyvä. Kyllä. Mä vähän usutin teitä ehkä roustaamaan toisianne tällä kierroksella. Mikäs sulla on gameplani siihen? Joo, veljen roustaaminen sujuu ihan itsestään, että siinä ei ainakaan tarvi miettiä, mutta katsotaan nyt muita vielä sitten kierroksella. Sitten meillä on täällä kortissa, sanotaanko ehkä vähän uudempaa naamaa, Frans Saaren kierrolla. Kerros jotain itsestäsi. Kuka itse? Ootko täältä päin? Mä oon Raumalta päin ja mä oon 16-vuotias ja 2 vuotta mä oon tällä hetkellä pelannut. Okei, okay, sä et ole vielä niin kuin sitä kauempaa pelannut, mutta ilmeisesti skillsejä löytyy. Eiköhän. Onks oma jännityksessä tietysti, tuossa on muutama kova pro-pelaajakin siellä. Onks jotain niin kuin pelikirjaa, miten niitä lähdetään nyt nöyryyttämään? Ne ei kai tässä mitään pelikirjaa. Pelataan omaa peliä mahdollisimman hyvin. Sitten me ollaan saatu kuninkaallista väriä myös tänne. Terve vaan. Korttiin. Morjesta Ville, miten menee? No ihan hyvin menee. Onks käynyt ennen pelaa täällä? No joo, tää on tullut pari kertaa pelattua. En oo nyt varmaan vuoden sisään käynyt, muutama muutos. Aika tuttu rata kuitenkin. Okei, eli sulla on sellainen pieni etä, tässä on no aika ehkä. Monta. Niin, ei mulla ole joku tunnin kotoa tänne. Niin. Okei, niin, tää on niin lähellä. Joo, joo. No, Jasperi Heino, Metaplan Skinsit alkaa kohta. Mikäs on fiilikset? Ihan hyvät fiilikset. Pääsee vähän heittelemään. Saa nähdä, mitä tosta tulee. Ei turhan tosissaan varmaan kukaan tule ottamaan. Et mennään pitää vähän hauskaa. No sanotaan, että toi on hyvä asenne. Se on katsojan kannalta ainakin, toi pitäisi olla hyvä asenne. Tunnetko sä paljon tätä rataa? Ootko käynyt pelaamaan? Joo, silloin kun asuin vielä viime syksyn vanhemmin, niin tää oli tavallaan mun kotirata. Et ei mun ajanut tänne kuin ehkä sen 25 minuuttia, niin on tää nyt varmaan jo ehkä 10 kerrosta tullut pelattu. On kyllä tuttu rata. Joo. Eli tänään me ollaan pelaamassa täällä Metaplanin sponssaamia skinssejä. Tässä mulla olisi Metaplanin edustaja. Haluatte sitten kertoa itsestäni hieman jotain? No joo, Ojalan Marko, Metaplanin toimitusjohtajana. Joo, ja Kaisti Mikko, ja toimin myyntijohtajana. Joo, Metaplan on melkein 50 vuotta vanha yritys ja aina ollut urheilus vähän tukemassa sitten eri lajeja. Ja tuossa viime vuonna päätettiin, että lähdetään sitten frisbeegolfiin mukaan ja lähinnä siksi, että frisbeegolfi on ihan älyttömästi nostanut suosioon ja varmaan tulevaisuudessa vielä huomattavasti enemmän. Ja nähtiin tässä semmoinen pieni mahdollisuus, että meillä on tarkoitus järjestää muutamia näitä skins-kisoja vuodessa ja sitten pidetään Metaplan Open ja mahdollisesti tässä näin haetaan lähinnä varmaan nuoria kavereita, kenen kanssa tehtäisiin yhteistyötä ja tuettaisiin vähän taloudellisesti ja muutenkin sitten varusteiden muodossa niin poispäin. Tämä on semmoinen lyhykäisyydessä ja toivottavasti kaikille pelaajille sitten hyviä heittoja paljon ja nautitaan päivästä ja pidetään hauskaa. Eli tosiaan me ollaan pelaamassa täällä uuden kaupungin Green Disc Golfissa. Täältä saadaan sitten. No, saat pitää itse, mäkin voin olla mikkitelinä. Yes, kerro sä vähän radasta meille nyt. Yes, eli tosiaan Green Disc Golf on vuonna 2021 perustettu maksullinen kilpailutason frisbeegolf-rata. Rata on alueeltaan perinteistä suomalaista metsää, avointa nuoramikkoväylää, niin kuin tuossa takana näkyy heti ykkösväylä. Tarkoitus on pitää Metaplanin kanssa myös niin kisoja. Eli tervehdys, mä oon Hakullisen Mikko ja tänään tosiaan lähdetään pelaamaan Metaplan skinssejä. Me pelataan satkun per väylä säännöllä, eli reikäpeli on se pelimoodi, millä me tänään heitetään. Ja lähdetäänkö tsekkailemaan ykkösväylää, kevyt 262 metrin par 4 tähän. Ja tässä tiillä tuntuu hirveän vastatuuli.
jätkät ready siellä. Intoa piukeena päästään heittää. Otan täältä mun salasen vihkoon, mihin mä ehkä merkkailen näitä kaikkia juttuja. Ja täältä myös löytyy semmonen juttu täällä ykkösväylälle, että kuka painaa pisimmän avauksen tää ja täytyy pysyä väylällä, voittaa akkuporakoneet. Tässä on heti tämmöset pientä spessua tähän alkuun. Nyt täytyisi olla sit pokkaa lähteä availemaan pitkään. Ja mä oon tänne tehnyt tämmösen listan, millä järjestyksellä me mennään. Ja mä en tiedä, onko tää kettuilu, mut me ollaan kuitenkin laittu heti tähän alkuun Hämeenveljekset peräkkäin, niin saadaan jotain pientä meininkiä. Eli Miksu aloittaa, sen jälkeen on Joonatan, sitten on Ville, sitten Jasperi ja viimeiseksi Franssi. Ja sitten mennään kiertävässä järjestyksessä, mutta katsellaan niitä tuolla väylillä. Ei mitään, tsemii kaikille. Tsemii kaikille. Tsemii. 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 No kyllä yritän tohon asti saada. Heti luulot pois kaikilta ja 60-metrinen väylää. Aika hyvä. Feidalla. Ope. Ai. Terve. Pelis. Mä seisti. Mitä siellä tapahtui? Se varmaan osui johon. Se katosi 10 sekunniksi tonne ja se tuli vaan kuin kopsarskasta 5 sekuntia. No nyt on rysky. Toivottavasti on Ines. En tii. 50-50. Sulle vissin peli. Uploadit. Se on kova. Se on paha. Se akkuporakone. Sen voi saada. Yes. Pääsee illan poraille. Ei oo huono näköinen toi. On hyvä heitto. Hyvä sekin. Jep. No Frans. Tää on jotenkin väärin, et mun avaus jää peliä, miksi ne heitto. Sä oot niin, et pakko sen osuu jonnekin tonne metikköön. Mutta oli musta silleen epäreilu laittaa mut ekaksi. Ei saanut mitään hyötyä. Mulla on kuitenkin eniten ikää ehkä tohon remppaharrastuksiin. Eihän nää junnut, niin eihän niillä ole mitään mitä rempata. Joo, hyvä mennyt tää rajat. Vähän kyllä hämää, kun on niin pitkä ja avointa. Niin. Mä sen laituri. Että se menee niinku taka-autta. Mä lähellä. Vähän kattelin, että se on varmaan aika lähellä, mutta taisi jäädä aika hyvin irti. Loppuuks toi oikee autti vaan tohon? Joo, se me kääntyy niinku sitten kun... Okei. Okay. Pienet feidit. On aika hyvä. Boo. Jos on täysin sama mittainen, niin kivipaperisakset kumpi voittaa sen. No joo, kyllä. Mulla olisi kyllä poralle olisi iso tarve. Jaha, sit ruvetaan jännittää pisintä avausta. Joko löytyy? Kyllä se, niin kuin se sun on niin kuin pidemmässä väylää tavallaan. Missä oot? Mä oon tossa. No niin, no. Mitäs tähän nyt sit lisäämään? Ei tähän paljon lisättävää jäänyt. Ei. Niin. En tiedä. Kyllä se vähän Ville näyttäis. Kyllä se Ville meni pidemmän. Joo. On lähempänä korja ja... Tuore poranomistaja täällä. Vielä kun saisi tästä satasen kouraa, niin ai että. Oli vissiin väärä kiekko käteen. Ja nyt ettei Villeltä puutu enää kuin talo. Ehkä se tulee vielä jollain väylällä. Ei vitti vuokrakempa seiniin hirveästi kyllä niin, poraa. Niin. No mut nyt on ensimmäinen askel kohti sitä isompaa. Hei, onne! Päkki.
Jep. Hyvä yes. Heitto. Villen tosiaan semmoinen juttu, että tuolla kakkosväylällä se porakone tuodaan siihen, Ville joutuu roudaa sitä koko kierroksen tää. Paljonkohan tästä on korille? Paljonkohan on korille? Onkohan tästä satku? Siin lukee sweet. Juu, eiköhän se ollut. Onkohan mä OB vai IB? Aika paljon OB ne tulee. Alkaaks näyttää siltä, että Jasperi vietä. Mun tämpu oksia, vähän semmonen fiilis. Taaksepäin ritolppaa taakki. Juu. Täältä lähtee nyt neljästä. Tähän pitäis melkein jo vähän runoa. Ui, ui saakeli, et meni lähelle. Kertooko Ville kukaan sulle, että se porakone tuodaan tohon kakkosväylä, sä joudut kantaa sitä koko loppukin. Pikku intti meilinkin pelistä saa mennä. Joo. Lähellä. Onko kaikilla tuossa bogia? Ja parvissa. Ja palattaa siitä. Parin pois. Mikä tää on ihan? Otetaanko heti vähän rahaa? Juu. Kelpaisko? Mä tiiä. Pitäisikö laittaa seuraavalla väylällä? Niin, no se on tietysti mitä haluat. Pitäis sitä nostaa vielä. Otetaan nyt peli auki. Otetaan sen pois. Oli huntti. Hyvä. Oli hyvä korjaus, kun akkuporakoneet maistuivat. Hyvää yötä. On yhtä suuri kuin vaan Calvinin mutikka. Tää menee jossain niinku tossa. Calvinin mutikka. Se on hyvä kiekko. Kannattaa kaikki ostaa tämmönen. Tommosellaks me heitetään. Tämmönen. Ai tommonen? Niin tämmönen. Tällänen? Tää on hyvä. Onko sulla tällaista? En mä heit tommosia. Haluatko sä semmoinen? No siis, oiks mulla yks lainata? Tää tarantuu tähän heittoon. Noniin. Onks tää jotenkin niinku suunniteltu ne jätkät tää? Ei. Ei oo yhtään. Ykkösväylällä tapahtui jotain, tuus Jasperi ite kertoo tänne näin, että miten tää homma meni. Sä sanoit mulle tossa haastattelussa ennen kierrosta, että toi pöydeillä saadaan roustattu, mutta nyt sä roustat baari. Joo. Mä ajattelin, että mä saisin sen akkuporakoneen tosta, mutta se nyt ei tullut, kun Ville lantutti hiukan pidemmään, niin mä ajattelin, että nyt on oikein hyvä hetki ottaa satanen pois, niin jäsentää jotain käteen tostakin. Joo, no tostakin peli avattu. Joo. Se vii siitä. Ei mitään. Se oli, onks Joonatani avaus? Taitaa olla. Tää. Sama järjestä. Sun honorit. Ei oo vissiin tuolla se kori. Sopii ehkä olla IB. Onkohan se peli? Ei kai toi. Vai onko? Se autti kyllä niinku... Niin. Se on niin, kyllä se autti varmaan. Se, kyllä, se IB alkaa tuolta vasemmalta kyllä niinku semi-aikaisin. Onko se sit... Ehku turnaa. Lyöt. Safety, peli. Mä ajattelin, sinne safety zoneille. Tuo oli kyllä ihan täys vahinko. Pysy korkealla. Kyllä. Hirveä siivun tapa. Tietu. Fade. Peli, jarrut. Ei.
Mene. Se on hyvä. On, on. Yes. Hyvä. Ui, miten kori. Megalant. Mm. No, kyllä se nyt pitäisi olla jotain chanssia, niin kuin ainakin kahteen birdiin. Katsotaan. IB vai OB? IB. Eli. Nice. Se lähti ihan hyvin. Voi voi. Oli nälkänä. No pakkohan siitä runaa. Läheltä. Onks tää nyt sit? Oliks meillä talissakin tällainen tilanne? Taisi eikö ollut. Me pelattu joku kiesi sama? Joo, toinen. Avattiin nää ja... Kumpi nyt on kumma? Mä olin menossa varmaan pelaa sun kiesi. Kuluneempi on varmaan sun. Mulla on täällä, kun täällä on sininen viiva keskellä kiesi. Joo, okei. Okay. Joo. Ah, mun boksi muuten. Tää on tuonne matka. Tuon tikul, kun saa avarin. Näkyykö tässä sitä etäisyyt? 105 näyttäisi tuohon johonkin mutkaan. En mä tiedä, onko se sen tikkuun vai mihin. Joo. Varmaan joku PD-hyssen moukku tonne. Joo, tosiaan tää väylä on 188 metriä pitkä par nelonen. Ja siellä on tikku. Ville pelaa tikulle ja nähdään, missä se tikku on. Vähän vajaa ihan. Joo. Mukiin menevä. Kiva. Taisi olla ihan jees. Paikallislinja. Juu. Tässä ei ollut mando. Jaha. Saattekohan nyt tuolta kaksi birdiä? Aita saatte. No niin. Nyt on pelilinja. Tää on se paikallislinja, se mitä mä heitin. Miksi otetaan jotain, mitä mä en edes tiedä? Kun taas toi lyhin matka kyllä niinku suoraan. Tii on vähän lyhyt näin päin. Sulla on väylä vielä. Ei ihan. Hyppäs vielä raittiin. Mihinköhän se? Rämplel. Mä oon varma, kun tohon 10 heittoa koittais, niin kyllä tyhjen sais. Yksi on niinku pakko mennä. Mennään kattoo kohta, mistä löytyy. Niin se hysärä. Joo, se on ihan hyvä. Tää menee polku, täällä on muutkin mennyt. Täällä. Nyt ei oo hirveesti kärryä, että missä mä oon, niin täytyy käydä kattoo. On hyvä. No, terve. Joo, hän nosto. Hieno hetki. Yes. Hyvä oli. Paineet pojille. Se on siellä.
Kyllä. Hieno. Nice. Smoothie Jore. Kolme taploidit, elikkä... En tiedä, mä oon ehkä jossain seiskassa semmoinen fiilis. Juu. Tää on niinku ainakin puoliväli kauempaa ringistä. Miten jatkat teidän mielestä, miksi sulla meni toi paikallisreitti? Ainakin lyhyempää reittiä tuli. En tiedä, tuleeko vitosta tai kutosta. Ei tällä kertaa. Tuleeko paljon plussaa? Häh? Tuleeko plussaa paljon? Tää kun sisään, niin ei yhtä. Nuori putti. Oh. Voi mennä. Ne jäi johonkin kutoseen seiskaan. Hyvä runi. Hienoa. Hyvä. Anna olla koris vaan. Mitä kuinkin mahdollista heittää. Hyvä. Hyvä. Matka jatkuu ja seuraava väylä onkin jo sitten 300. Se alkaisi jatkaa, että olet 300, joka alkaisi kelpaa jollekin. Ai. Hän tiukkaa tekee vielä. Ei vielä maistu. No, tää seuraava väylä on tosiaan 112 metrinen. Siinä on nyt kaksi käppiä. Ja koria ei näy. Flippaa. Terve. Eiköhän se aika hyvä. No niin. Hieno. Vähän enemmän sun mennä oikein, kun se putil varmaan. Koska Mikko tyhmä, jos ollaan täältä. On se. Se on yksi simmu. Toi nosta. Nice. Se oli ihan ok. Käännä oikealle. Ja vasemmalle. Kiitos, ei mistään. Niin. Hyvä haku. Heitti power gripillä jopa katoa. Aika smoothi. Ei ihan mennä. Mä en osaa heittää kuin täysin sillä power gripillä itse. Vähän pehmeä. Onko miksi nostolla? No käytännössä. Tumpia lähempää. Ei paljon töitä tarvitse tehdä. Tarvii nostaa vaan käsi. Se on siellä. Ja nyt sä pelasit. Ollaan niinku ovelasta. Tää on smoothi. Kymperingin päälle. Taitaa se olla yli. Se olisi semmonen 300 euron putti, jos maistus. En nyt paineita tullu luomaan, mutta vähän kuitenkin. Tästä nyt Jasperi alkaa kääntyä niin, että sä viet kaikki rahat täältä pois. Aika tyly alku. Se oli tarkoitus. Mä kuuntelin äsken, että sä ruvesit puhua, että täytyisikö alkaa nyt seiftaamaan. Nyt sulla on 4 hunttia jo tosta. Niin, se olisi reilu, jos kaikki saisi 4 hunttia, niin kaikille tulisi hyvä mieli. Ei tarvitsi kenenkään tyhjin käsin lähteä täältä pois. Tossa on tääkin. Meinaatteko nyt kaikki alkaa tohon pelaa? No, katsotaan nyt. Seuraava väylä. Mitäs tällä voi mittaa? 110 metriä. Korikin näkyy. Eikö tää pitäisi olla nyt helppo? Joo, helppo ja helppo. Eli satkuu ei jaata tällä väylällä. No mennään katsomaan. Pien turni tohon, niin kekee. Tuo sekundoni. Juu. Vilho Ahoa mies. Kuin vaja. Tulee. Tippuu ennosta.
Hyvät naiset ja herrat, bullseye. Kyllä. Ui, ei ku pitkä. Hyvä heitti. Ei ku matala. Ei, löysä. Parin safety. Kuis pitkällä sulla? Vähän meen kattelee. Mulla on tällä niin. 8. Oispa mennyt. Varmaan muun eka ehkä jopa. Okei. Okay. En mä tiedä. Mä oon ihan, joo mä oon ulkoringistä. Joo, pistä. Pikku skipit. No juu. Pysyy putti käsi lämmin. Hienoa. Kyllä. Siellä. Helppo ja kiva. Ting ting. Näin se on. Eikö tää piti olla se helppo väylä? Niin mä luulin kans. Tänne voi ottaa täältä. Ai että. Satanen taskussa. Ei tarvitse tyhjin käsin lähteä. Se oli ensimmäinen tavoite. Onko meidän muitten vuoro seuraavaksi? Ville, millainen oli putti? 11 metriä, dead centeri. Ja sä sanoit siinä mulle, että skippas pikkasen liian pitkä. Pidetään putti käsi lämpimä. Nyt se riitti ja sit sai satasen. Jep, okay. Liipaisin sormin lämpösenä. Eli nyt se on sitten lämpösenä, kun tullaan tälle kutosväylälle. Tää on 85 metriä. Aika easy väylä pitäisi olla teille. Mutta jos mä kaivan täältä takataskusta, niin tämmösen. Vivo-kauppa. 100 euroa lahjakortti. CTP. Nice. Eli pieni bonari. Aika kova. Pin high kuitenkin. Joo. Ainakin täytyy rinkiä laittaa. Nyt Forel reitti olikin tuolla. Oliko se miksu se linja, mitä sä hait? Siis Forel haetaan vasemmalta oikealle, niin kyllä. Houli. Come on. Ei. Se on ehkä kiinni. Se on aika hyvä. Terveellinen. Kiinni siinä. Pöntös. Aika vähän. Vähän jaksanut vielä. Joo. Aika paha. Ei ehkä ihan CTP. Nyt pitäis melkein sisään laittaa. Ei, viikko. Ei oo tarvinnut satuttaa. Tuon koris. Kyllä. Se voi olla nyt aika tiukka. Tämä voi olla aika tiukka. Se voi olla, että pitää mittanauha käydä kaivaa jostain. Voidaan, me voidaan burrellilla katsoa sitä. Siellä on 2.2. Kakkahouli. Nyt kaksi on niinku ihan periaatteessa. Ne ei tossa niinku... Minä? Jaha. Se otti joku kenttämestari erikoisen sieltä oikealta vaan. Onko sä niinku tossa ylätasan täällä? Ei. Aiku niin, että joo. Jaa. Mun ei varmaan tarvitse putata edes. Kumpia lähempään? Juomaroima. Hop. Aika tiukilla alla. Sanon, että jollain toisella väylällä uusta. Vähän vaikea mittaa kenkämittaakaan. Niin, no. Niin. No nyt saatte päättää, ratkaistaanko tällä tää jotenkin vai siirretäänkö jollekin toiselle väylälle. Sieltä tässä on 3 nyt aika lähellä. Sä pitääkö, mä ehkä rehellisyyden nimissä, että mä oon kauimpana. Mulla on tähän enemmän matkaa kuin kavereilla. Mä voin miettiä, niin veks tästä näin.
Mutta saisiko ne otettua jotenkin sillä lailla, jos niinku teeks pistäis niin, sillä näin? Niin, saisiko jonkun järkevä? Niin. Niin, eli sitä on nolla ja nolla. Näinhän me tehdään. Eli jaetaan tää. Mä otan tosta kauppakohdalta. Mut tähän jää toiselle satanen ja toiselle jää tyhjää, mut sovitaan, että se on 50-50. Se oli liian tiukka. Ei saatu ratkaista. Kiitos. Hauska. Ei mennä. Noin. Oliko se kakkonen? Sen kerran ne menee, kun niillä on mitään väliä. Tähän me voi laittaa turbon sisään. Hyvä. Mä en ole saanut turbolla tästä. Laita. Edelliseltä väylältä tosiaan CTP jaeskelti oli niin tarkkaa, että ei lähdetty mun akrobatiataidon laskemaan sitä. Tää seuraava väylä, 7 väylä, pelataan 8-väylän kori, eli mittaa 246 metriä. Ja semmonen pikku ekstra pistettiin tähän, että jos joku painaa iikeli, niin se olisi vielä pari hunttia siihen päälle. Ylhäältä. Pistetään vähän riskikerrointa ylöspäin. Mä lähden, jos sä lähet. Kyllä mä lähden. No niin, laitetaan midari takas tänne päkiin. Näin lähti kiekot vaihtuu. Alkoi jo pelleily, niin... Ei onnistunut edes save. Pitääks? Oh my god. Antsa jää koti. Onks toi niinku pelejä silti? Se on vähän no vasemmaa. Ei sit varmaan sit iglee tee. No ei iglee. Niin. Ei oo siinäkään tarpeeksi. Mä ajattelin rolleria. Huoksa vaan pyyhkäsis tuon tuli. Niin. Mäkin pystyn ansaa sit sen. Se mennään käyty joka paljon. Voi olla, et siitä. Voi ihan. Ja sit menet puist läpi. Niin sit se on hyvä. Mä vähän liian leveä. Se pitäis olla vähän tiukempi, mutta jos se meni läpi, niin tonne päin. Aha, tuleeko taas Miksun paikallislinja? Jos mä näen tälle, että on 50 metriä hyvä, niin se riittää. Ei sit tiedä, nyt käy tuuri. Tämä on täydellinen linja. Niin. Eikö se aika hyvä? Tai voi olla. Yhden osuma on sun vikaa, mut varmaan kyllä aika jees. Tässä ihmiset näkee sen, että minkä takia Miksu tekee duunia ratasuunnittelun parissa, koska se tulee ite ja tekee näitä ihan omia ratkaisuja. Niin. Kyllä. Pistetään radat kehittymään. Mä oon jos sain tää. Mandaa joka puolella. Ne huuteli sulle. Täältä ei pysty tekemään mitään. Entäs sieltä tietä pitkin? En mä pysty hakemaan mitään sankaria. Höpö höpö, aina. Mä vedän jonkun rollerin sinne täydelle, sormirolleri. Hyvä skramplefore. Kyllä. Tuollainen näpäkkä. Missä? Noniin, nyt löytyy. Oliko se täykky skrample? En tiedä. En mä sillä, että mä lajista mitään ymmärtäisin, että onko tää eagle paikalla. Aika paha jo. Vähän sille kolmannelle heitolle jää vielä homma. Piikkasen. Ei voi osua keskelle puuta. No. Pelipaikoin. Iha. Käytännössä vaseissa. Löytyykö? Kyllä tässä aika kermanen taivasantsa väli oli. Ai ai, kohta päästään näkemään. Ihan jees, jatkopaikka. Joo. Tästä taas siellä on kyllä. Tässä olisi aika hyvä, eiköhän tästä taas ole tajottu. Mäkään en ole ihan varma. Aika hyvin. Siellä se meni. Kyllä. Missä aika perfekt. Okei. Ei nähny. Mä en ole vähän kelini. Tuo oli ihan selkeä antsa. Se on ihan väylällä keskeltä.
Ui. Hei Avise. Hienoa. Kyllä. Meni just taas siitä nyt piti. Runnasti tulla aika hyvillä. Ei. Voi voi. Ei me tossa muuta voi yrittää kuvaa tonne noin. Niin. Siitä, niin 90 tuohon puulle, mikä on korjen. Voi olla. Voi olla. Ei, miten se voi? Jarru päällä. Onko vähän pitkä? Pitkä. Hienoa. Tuolta lähti jotain albatrossia lentoi. Kyllä mä semmonen James Conradi. Holy shotti sieltä. Samanlainen. Mut mitä chanssi? Oho. Aika siisti linja vähän niin yli. No juu. Mulla olis tässä tällänen. Pelaat tosta back. Tuolta vai? Niinku tosta. Tos tollanen pikkuaika. Joku joku tai joku. Noin. Mene sisään. Mene, mene. Oi. Se oli kolmonen vai? Se oli ollut kolmonen. Pentele. Se ei ollut kaukana. Se olisi ollut 400 € heitto sisään. Eikö se olisi? Olis. Eikö se ollut 4? 200 väylästä. Se oli 2 minuuttia. Seuraava jatkuu tuolta. Tämä olisi ollut hyvä. Se olisi ollut just hyvä. Kun väylä eka avataan väärään kriisi suuntaan. Ja laitonta tehdä noin. Tai olisi ollut laitonta. Jope tuli vähän neuvomaan, mitä pitäisi tehdä. Mä olisin heittänyt sieltä jonkun ihme hysseä siitä pikkuikkunasta. Ei kannattanut kuunnella. Tää oli hyvä, ettei kuunnella. Täytyy kuunnella jatkoskin. Tuntuis heti, et se lähtee ihan. Nyt ois Miksu pientä kipurahaa tarjolla. No, mitäs tässä ois? 2 markkaa. Bensaraha tois. Bensaraha tois niinku siellä. Just ehkä ajaa lähtee takas. Ai niin. Ting ting. Yes. Aika hienosti. Ei niin, kolmosta. Kyllä se ehkä Miksu ansaitsikin, kun heitti melkein tuolta kilsan päästä korin. No Miksu, sä ootkin sopivasti tässä, niin tuu tänne näin. Oliko noin lähellä? Ennen kuin vie pienemmäksi. Noin lähelle. Noin lähelle. Mut sait kuitenkin 200. Joo. Ei tarvitse tyhjin käsin lähteä kotiin. Ei, ja kyllä sit saadaan ehkä hyvä YouTube-videopätkäkin siihen. Kyllä. Ei mitään. Lähdetään pelaa seuraava väylä. 211 metrinen par 4 ja oh yes. 100 olisi tarjolla. Et nostaa. Flautti ilmassa. Oho. Ja siinä siinä. Toi on autti sen, kun tietää vaikka enää linjaa. Missähän kävi Ines viimeisen kerran. Alas, alas. Aika temmillä lähti. Tuo oli kyllä pitkä. Kavaamme kaikkia. Niin, mun pitäis varmaan jatkaa tosta 3 metrin päästä. Mä vähän katoin samaa, et se ei välttämättä kyllä käynyt. Se
Niin ei sun tarvitsikaan. Pidäks tota? Ja lähetään vaikka tästä. Joo. Sit vaan reliefit takas tiille. Näin, Jope joutuu taas söihin myös. Ei tää niinku pelkästään heittämistä. Oho. Ennen otetaan. Joo, taisi tulla aika kiva kyllä nyt sillaille, että mä kävelen tosta seuraavan tiileihin. Miksi sulla alkaa raha painaa taskussa liikaa? Heti lähtee sänkkään. Kuissa sinksänkkä sisisit sitä? Noniin, sormet risti. Mihin päin mul meni? Mihin päin mul meni? Se vähän eteenpäin mä luulen. Okei. Ai täällä on vettä. No en mä sit ois tänne heittää. Onks mun sit kans? Ai se tuli ihan... Näköjään. Eli tää on se tää. Onks tää sisällä? Joo. Eikö tää sisällä oo? Oo. Oo, no on ihan helposti. Kiekon verran. Otan tästä. Kiva tois toisella puolella on tollanen aika iso järvi. On. Maksimaalisen ärsyttävä jatkopaikka. Onko? Ja saa jalkaa hyviä sivurinne. Niin. Aika mukimmenen tie. Hyvä. En mä tiedä. Lyhyt IP tai oikea tautti. Vai se IP on? Koireikka tietysti. Auti yli. Sisään se taisi jäädä. Tuolla kupis. No hyvä. Toivottavasti pääsee puttaa. Joo. Hyvä. Hyvä. Jaa, mä en näe omaani. Varmaan vähän white hittolainen. Missä? Eikö tuo? No niin. Jeesus. Ei maistu nää putit. Nyt se on todistettu. Joo, ei maistu ees korilla. Kyllä. Sieltä nyt lisää rahatilejä auki. Nää mennään nallikarket nyt ihan tasan kyllä. Sitten saavutaan tälle, taitaa olla kymppiväylä, mutta on meidän ysiväylä, kun mentiin yksi tuota välistä. Franssille peli auki. Puntti rahaa ja sitten lähdetään pelailemaan tätä. Tää on 170 metrinen par 4 ja pistetään tähänkin se 200 eagle bonus. Että miksu kävi jo lähellä, niin jos nyt vähän siirtää, niin sit se jää. Jos yrittäis ees. Niin, totta. Se oli vielä. Eikä räiskis vaan tolleen tuhoitettaisiin. Sit alas. Ai ai. Taisi jäädä. Hyvät käsijarrut veti. Joo. Se on oppeli. Tuu jo. Tuli peli. No tehdään se itse asiassa. Aika kivan näköinen. Se on varmaan just hyvä. Ei ole kyllä kauhean pitkä. No, mutta joo, se on siinä. Alas. Joo. Oli vähän japan linjaa tossa. Hyvä kopioida.
Juu, sen verran nosari vaat jarrutti. Joo. Ei mitään igle-hommia. Vähän vajaa. Mä tuun pysäyttää sun. Lähti paljon pidemmältä. Otti hyvät skipit vielä. Niin otti. Kyllä rystyhä tos vitusti vähemmän muuttujia. Hyvän näköinen. Kehel. Au! Se osuu siihen kiveen, missä korii jo. Aie. Vähän vajaa, että ois ollu eagle. Nyt on haku ainakin. Mene! Hieno. Aina hieno heitto. Hyvä. Oho, mistä vaan. Nää on laittaa seuraava. Kyllä. Hyvä. No. Käyn nyt nostamassa. Kiitos. Paljon enemmän jännitti sen takia, että Joonatan missäs. Miten? Niin se vaan on. Mä en tykkää tollaset sivurinteet, pitää harrastuttaa. Oikein alkaa korkeamman kuin vaan. Kusain teemme. Se oli jope. Aa, totta. Ei tää edes kuollu suuntaan. Eikä. No vähän tuli tollasta. Jospa tääkin alkais lentämään vaikka pikkuhiljaa. Par kolmonen ja 70 metriä. Sisällä. Siinä on varmaan aika hyvä. Siis pääsee. On ollut jompikumpi ainakin. Johonkin napsas. Johonkin joo. Se oli vähän liian kaukaa. Aika makea. Kyllä. Ei oo. Hyvä heitto. Hyvä. Mä livistin tossa, anteeksi. Ihan viime hetkellä. Varmaan vähän yli. Jossain siellä. Ei huono. Luultavasti meikä sit seuraavana. Joo. Jep. Yeah. Näin. Good. Kysyy lämpimänä se putki. Kyllä. Täällä on itseluottamusta näistä, kun naulaa kolmosen. Näin saatiin meidän etukymppi päätökseen. Ja olisiko rahamäärät sellaiset tällä hetkellä, että Jasperilla on 4 huntia. Pitääkö paikkansa? Kyllä vain. Sitten Villellä on 100. Miksi sulla 200? Joo. Mä ajattelin, tuliko sieltä jostain? Ja Franssilla on 100. Kyllä. Tässä oli etukymppi. Nyt ei muuta kuin hyppää takakympin pariin ja ihmetellään siellä sitten lisää.